Moro. Tuo pihalla on tommonen siellä. Nyt pimiä ei tässä mitään. Kunnon näkymää saa niin. Junkkarin mehtäperävaunu telipalkkien vaihdossa. No, siinähän on omat hauskuutensa siinäkin sitten ilmentynyt. Kun. Se on ihan persiöstä kanssikin rakenne. Keinutapin, tai keinutelin tappi on tämän näköinen. Tämmönen latikka täällä päässä. Ja täällä tulee sieltä sisältä niinku ulospäin. Et renkaat on täällä puolella. Niin täällä on ainoastaan jäykkärilevyt hitsattu, että tää tappi siellä halutessa on pääsee 4-5 milliä niinku pyörähtämään. No niinhän se on pyörinyt, kun tää on ihan sen näköinen tappi, että tää ei oo kyllä sitten rasvaa nähnyt varmaan tehtaan jälkeen. Ja sit kun se on siellä vähän pyörähdellyt, niin tapin nurkka on kulunut monta milliä. Tosta noin, kun se siellä pikkasen on ikkunut. Laakeriholkkien kohdalta on kulunut. Ja sitten toi ulompi korvake. Se nyt on täällä sorvissa. Mä joutuisin sen laikkaamaan siellä katki. Tää oli 3 milliä kulunut soikeeksi tää reikä. Niin tohon nyt pitäisi sitten tuossa sorvata isompi reikä. Se nyt on, toi tappi on 60 millinen. Tää nyt on, mä sitä vähän jyystänyt jo, niin se on karvaalle 70 milliä. Niin sinne 80 milliin toi reikä. Ja sit tämmöset ainesputken pätkästä. Tää on joku 81,5 ulkoa. Reikä on joku, mitä toi nyt olikin. Olikin toi reikä tossa noin. Pyöristi 38 vähän päälle. Niin tohon sit kairata 60 läpi ja ottaa sit se 15 milliä tämä levyn paksunen. Holkki sit tohon noin. Korjata toi välistynyt reikä sillä. On siinä oma hommansa. Sit kun sen saa tohon tehty toi holkin, niin sit pitää tietysti vielä sitten tohon tehdä viisteet tähän ja tonne runkon puolelle ja sit tuolla hitsailla se kohdalle ja joo, semmoista pientä, mutta jos tuossa nyt koittaa tuota jyystää tuota reikää tuohon kohdalle mittaansa ja toi sit tosta kattoo sit tuleeko sitten toi jyystämisestä. Nyt siinä olisi toi sisäterä paikalla. Mahtuuko se tuohon? Mahtuu siinä menemään juu. Niin, jos tehdään siihen sitten holkkia. Kannattaa ensin ajaa, kun toi sisäterä nyt on paikalla. Ensin reikä ja sitten toi ulkopinta. Kun tää ei ole pyöreä. Ulkomitotaan, niin aja se ulkoon, kun terää pitää vaihtaa, niin ulkoa sitten mittaansa, kun sisäreikä on kohdalla. Mut katsotaan, ruvetaan tuosta jyystämään. Siinä nyt olisi vielä se 10 milliä otettava tavaraa pois. Oliko se nyt ollut se joku 69,5, jos tavoitellaan 80 milliä. Tää on se 81,5. Niin, on tosiaankin sitten hiukan työstövarraa. Piukka holkki, siihen pitäisi saada semmoinen, että toi, tämä, mikä tästä ainesputkesta tehdään, että se on niin jämpti tuonne reikään, että sen saa niin kuin sinne oikein painaa. Tuohon pitää tietysti ajaa viiste, hitsaus varten, kun hitsata se pitää kiinni kans hiukan. Tää on niin kuin
Tämä pinta on tota noin tuossa niin korvakkeen ulkopuolella, että sisäpuolella tulee se telin keinupalkki, se holkki. Niin, ettei sinne tarvitse ruveta hitsailemaan, siis sisäpuolella tehdään hitsaus täältä ulkopuolelta. Mut piukka holkki sen taas saada tehtyä. Katsotaan, kuinka se käy. Pistäpä tuosta tellinkin ottaa ja kahto taas. Jos katsotaan, sen näkee sitten, kuinka tämä onnistuu.